2003 vuonna ostin ensimmäisen klapikoneen. Ja kumminkin polttopuilla lämmitään taloa ja samalla sain tehdä puut sitten omille vanhemmille ja appivanhemmille ja omille lapsille tehin polttopuut, niin klapikonetta silloin haaveilin ja mietin, että mikä laitetta. Niin tien toiselta puolen mä yksi arvostavani maanviljelijä. Häneltä kysyin, kun sillä oli kokemuksia tähän, niin ja silloin se kehui sitä, että mä kaksäksäkoneen, niin se on aivan ehdoton. Se kehui, että se on se klapikoneiden mersu. No me ostin sen koneen silloin 2003 kokeilemattakaan mitään muuta koneita. Uskoin sitä ja kyllä me sillä koneella 13 vuotta tehin. Nopea kone kaikin puolin. Kone on mulla edelleenkin hyvässä kunnossa. Menee pienenä tämmöisenä niin sanotaan keikkakoneena, kun kävi talkoilemassa muualla, niin sillä traktorin perässä sillä koneella. Sehän toimii edelleen ja pienelle puullehan nopea kone. Eli nyt on kuudes lastenlapsi tulossa, että niin sitä kautta on ollut ihan mukava tehdä ja tavallaan siirtyäkin syrjään näistä päivittäisestä työelämästä ja vieraanpalveluksesta, että nyt on oltu rouvan kanssa kahdestaan nyt kotona ja metsäalastahan me eletään, eli tämä päätoiminen ala nyt on kuitenkin tämä metsänhoito ja pystykauppa, mitä yhtiöiden kanssa tehdään ja ollaan sovittu yhtiön kanssa, että pienemmät puut, mitkä on rinnankorkuilta alta 12 senttisiä, ne menee teollisuuteen ja isommat puut sitten tulee meille tänne itselle tähän omaan käyttöön. Yksi asia kuitenkin, mikä oli ylitse muiden, on tämä työturvallisuus. Ja itse kun tuon kaksaksan on virittänyt ja rakentanut, niin tämä on tietenkin liisitystä työturvallisuudesta aika paljon näistä varolaitteista. Eli se, täällä kun yksin tekee, täällä ei ole kukkaan katsomassa, niin se työturvallisuutta kyllä se on se prioriteetti ykkönen, ehdottomasti. Tämä tuli tämä 38 sitten, no se ensinnäkin se hurmasi minut heti silloin, kun mieltä siinä on yhtään hihnaa. Noita hihnoja, kun on pitänyt olla tuolla seinät täynnä varastossa, niitä hihnoja, mitä pitää aina olla vaihtamassa, koska täällä pitää olla varaosat olla itsellä takana, että niitä ei homma ei tyssää siihen, kun joku vaikka vastustaa. Niin. No sitten tämä 38, niin keskusteltiin siitä, että se olisi ehkä semmoinen konekoko, joka olisi mulle sopiva tähän toimintaan. No ensin vähän se askarrutti sitten, kun siinä on kuin yksi halkaisumäntä, mutta kuitenkin se oli se rapea 3 sekuntia sen männän työstöaika, niin mä ajattelin, että ei se kuitenkaan ole niin hias, että jos me saan puun tilavuutta kasvatettua, mitä metsässä tuohon pihalle tänne, niin se teho säilyisi, kun mitä on kaksaksella, tai se nopeus, niin kyllähän se nopeus tietenkin tavallaan kasvoikin aika huomattavasti kaksaksella, sitten kun aloin ottamaan isompaa puuta tänne, mitä mä olin ennen vieroksunut tällä kaksaksella. Ja siitä sitten puhuttiin sitä käytöstä, mihinkä se tulee ja todettiin, että se olisi mahdollista, että jopa jos minä ostaisin tehtaalta koneen suoraan testikäyttöön itselle tänne. Kun minä tehen puut talvella kaikkein ankarimpiin olosuhteisiin, eli minä tehen, kun on pakkasraja semmoinen 20-23 astetta, millä minä aloitan työt ja tiukkaa jäätynyttä koivua, niin mehän tehtiin kaupat sitä koneesta ja teki testiä ja sitten aloin ajamaan sillä ja konehan toimi hyvin ja ainahan tulihan sinne jotakin sitten pieniä asioita, mitä piti koneessa päivittää ja ehkä vähän muuttaakin jotakin stefoja ja tämmöiset, kun pelaamaan hyvin siinä sitten, niin koska ne tosiaankin ne ilmenee niissä olosuhteissa kyllä aika äkkiä, että jos tehdään 6-7 tuntia päivässä ja pakkanen on siinä 15-22 astetta sillä välein, niin kyllä ne siinä ilmenee ne heikot kohdat. Ja
viimeisiä, mitä tehtiin viimeisiä leikkoja, koska tämän talven puut kaikki tulivat turvemailta. Ja ne on lumen aikana kaajettu, että niissä ei ole yhtään hiekkaa. Niin yli 200 heittokuutiota tehin yhteen mittaan teroittamatta ketjua ollenkaan. Eli se on aivan uskomatonta. Ja nyt enää ei laippojakaan kulu. En tiedä, meneekö ihan täyteen kahta talvea yhdellä laipalla, mutta ei kauaskaan heitä. Ja se puumäärä kuitenkin, mitä me sahaan tällä, niin semmoinen 10 täysperävaunuiden rekkakuormaa vuodessa. Aloitan joulukuun alussa ja maaliskuun puolivälissä lopetan sen. Mulla ei ole mitään tarkkaa työaikaa, me tehen silloin kun tehen. Yleensä joka päivä, 7 päivää viikossa me tehen puita. Ellei mikään muu estä sitä työskentelyä, niin noin 100 päivää mulla menee, kun me tehen ne puut. Ja me nyt en kilpaile kenenkään kanssa, että montako kuutiota tulee päivässä tai mitä missä tunnissa, vaan mulla menee se 3 kuukautta, kun me tehen ne puut, ja se on siinä. Tosiaankin tämä kone on mulla nyt toinen kone, ja saattaa olla, että se on minun ikkeäkin, kun ajattelin, niin saattaa olla minun viimeinenkin kone, että on se sen verran hyvin kestänyt ja näyttää vähän siltä, että ehkä se kestää jatkossakin. Ja kyllä Hakkipilkkeeltä tekninen neuvonta on tullut kyllä tosi hyvin. Tekniikka on auttanut siinä kyllä, että kommunikointi pelaa hyvin Hakkipilkkien herrojen kanssa, mitä ollaan puhuttu, niin ei voi kyllä siitä moittia. Tietenkin sitten, kun on kysytty, että olenko suositellut tätä konetta kellekään muulle koskaan, niin kyllä tätä on suositeltu muillekin. Hyvin varovainen olisi lähteä ostamaan jotakin muuta merkkiä, koska ei tietenkään ole tarvittu sitä kokemustakaan hankkia muualta, koska tämä on toiminut niin.